Joo, terve, meikäläisen nimi on Parkkorteen. Tänään mä pelaan agar.iota. Joo, meikäläinen on uusi YouTubessa ja mulla on YouTubessa aika monia kavereita, sen takia mä aloitinkin YouTubettamisen. Ja mä oon teini-ikäinen poika, en kerro minkä ikäinen, saatte arvailla. Ja voin sanoa, että 4 vuoden päästä tai aikaisemmin mä voisin laittamaan näihin mun videoihin mun kasvoja. Mä oon aika liikunnallinen ja mä nyt rupeen ehdottaa teille kanavia, mitä kannattaa tilata. Aloitetaan vaikka mun kavereiden. Te varmaan tiedätte Gamereel on mun kaveri. Hän on hyvä tyyppi. Tulevaisuudessa tehdään ehkä hänen kanssaan videoita. Puhutaan englantia. Pahoittelen ihmisille, jotka eivät osaa englantia. Ja muutenkin tykkäävät vaan sitten videoita. Ja pahoittelen myös tästä äänenlaa. Mä oon vähän tällainen. Ja raatia. Että tarvitaan. Niin mä seuraa mukaan, jos haluatte. Että tää henkilö vaikuttaa tähän muihin. Tehdään pikainen video. Ja ei maina nyt. Yksi hiljainen hetki. Laittaa musiikkia, oottakaa. Mä en kuuluuks tää, mutta jos ei kuulu. Oi vitsi. Mikäs nyt on viesti? Mitä? Oota hetki. Okei. No, jatketaan. Mä rakastan tällaista musiikkia. Ja pahoittelen tästä, jos mä laulan mukaan. Vaihdetaan nimeä. Noin kirjoitetaan Parkkorteen, muistakaa. Noniin, let's play. Ai niin joo, yksi asia. Mua saa sitten ja mun Insta-Parkkorteen ja myös muita. Mun kaveri YouTubessa myös RRC Lab, onks mä sanonut oikeassa? Niin RRC Lab kannattaa seurata. Se tekee kameroita, lentävällä helikopterikameralla kuvia ilmasta me tehdään tiimin kanssa ja hän on mun paras ystävä. Ja okei, no jatketaan. Mä rakastan. Ja mä tykkään autoista ja pyörä. Itselläni on Kona. Ja joo. Näin rupee selittää nyt niistä autoista, mistä mä tykkään. Joo, pidetään taas hiljaisuus. Okei. No mä oon aika urheilullinen ihminen. Mä yritän joka päivä käydä uimassa, mutta välillä mun kaverit ei hyväksy tai en pääse uimaan. Alright.
Tällaista musiikkia mä yleensä kuuntelen. Mä kuuntelen myös dubsteppia. Jos te tiedätte dubsteppia ja tykkäätte siitä, niin suosittelen ihmisille. Tai mitä tapahtuu? Nyt tulee dubsteppia. Pitää vaihtaa. Mä voisin nyt vaihtaa laittaa dubsteppia. Ei smoke video. Mä en tiedä miksi mä lataan näitä yleensä. Boneless. Tässä. Ja mun kaveri on tehnyt yhden dubstep-biisin. Tiedoksi vaan. Siis RRC Lab. Juu. Sen nimi on I'm Everywhere. Sen biisin. Jos tiedätte Jacksepticeye, mä sanon se aina väärin. Jacksepticeye. Niin hän on nousi biisi. Oi, nyt niin. Äsken se vaan tää. Joo. Erästi. Tykkää parkaasta. Joo, mä oon ihan surkea tällaisissa peleissä. Mä vähän ymmärrän sen peli. Ja vaikka pelaakin alla. Suurin piirtein minkä mä tässä koko pelissä et ymmärrä. Otakaa se, että mä oon huono. Ai. Miksi mä en voi jakautua? Tää peli on surkea. No, syö mut. Kiitos. Kiitos. Ja mä oon oikea käden, mutta mä tykkään käyttää vasemmaa kättä. Jotenkin tolleen, noin. Oli joo. Mulla ei oo nimeä, okei. Selvä. Joo! Mikä tyypin nimi on? Mulla tietää. Jää. Mä en osaa hirveä. Mitä? Oh, sorry. Uskokaa tai kätä hirveä purassia. I don't care. Hän jatkaa mainoksia. Telkkarista tulevat mainokset on ihan jees, mutta nää, jotka tulee niinku peleissä, ne on niin ärsyttäviä kesken peliä. Ne lakittaa niinku pelit ihan 0%. Voi vitsi. Ai. Oi. Oi. Ei, tuu tänne. Oi. Come here. Come here. 69. Häh? 69. Kaikki varmaan tietää 69. Joo, mä voisin pikkuhiljaa lopetella tähän. Sitten kun mä saan syötyä tuon. Kun mä kuolen. Sitten kun mä kuolen se. Noniin. Joo. Ja
suosittelen tähän loppuun vielä, kannattaa tilata musiikista, niin tilatkaa tuon 99 Lives-kanavaa. Sieltä saa hyvää musiikkia. Se on moro, Parkkorteen tässä. Ja sinne menee Parkkorteen.